sähläminen ja näytetään niinku ihan peliä teillekin. It's a strange profession. Game tech. You're neither a player nor a detective. You know the rules and how people break them. That they leave a digital trail. And there is always a trail. A flaw in the source code. Back doors used by cheaters. Anonymity skins. Used to cover up unpopular activities. All can be found. All can be traced. With a lot of skill and a little bit of luck. Sometimes more than a little. Because there are surprises, even for a game deck. But in the end, you keep your eyes on the prize. This is my story. What's yours? No niin, eli me ollaan virtuaalietsivä virtuaalimaailmoissa. Tuo kyllä ihan hyvä pointti, että siis... Kuka valvoo oikeesti niinku virtuaalimaailmojen käyttäjiä, kun mulla on kokemusta taas niinkin vanhasta jutusta kuin Second Life tai Open Simulator. Tai sitten niinku, että on kiltaa johtanut ja mä muussa. Ei siellä oikein ole poliiseja. No niin, game deck. Character name, keksitääs jotain. Pitäisikö nainen vaan miestä? Tässä saa itselleen valita pronominkin. Everything had to be falsified, but you can't buy credibility. Tricky botti, servo bot. Servaa toi servopotti. Surferi. Hatred, Greed and Deviantness are especially common online. Totta. Digital love. Beautiful prince you fell in love. With maybe a frog. Tämäkin on hyvin totta. And it might even be a human. It could be an NPC. Supporters of online rumors respond with so what? Okei, mä joudun tekemään päätöksiä, että tietään vai mitään digitaalista rakkautusta. Blue Whales Interactive. Onpas tosakin taas nimi. Upgrade AI to the level of human psyche. Okei, tekoälyjä on olemassa. The badge star. Synthetic brain.
show. Joutuu tekemään päätöksiä näköjään näin paljon. Prophet from now on, because lo and behold, the prophecy that I foretold has come to pass. When China turns hands above, fuck off, will just wander back into my daughter's life. Seriously, on that day, on you and far in life, I want you to fucking stay there. Seriously, why can't you do something in your miserable existence, far away from my daughter, and do something good with your life? Like donate blood, preferably all of it, you miserable shit. Oh, wait. Hang on. I've got the wrong number. shit, yeah. Uh-huh. Tää on tosi kiireellinen. The director's office is behind that door. Mr. Haggis is expecting you. Jaha. Herra Haggis. You're here. Good. Pelikasvatusta Timia.
Call of the Sleeves. Siis mulla olisi taitoja, niin... You don't meet the requirements. Ketä voi hoitaa useammalla tavalla. Näköjään. Space.
ei se, jos se luottaa tarpeeksi, niin voi paljastaa salaisuuden. Kaltaisia Paradise Beastissä. Jolle ne on Handle Girls. Okei. Okay. He had no idea how the Handle Girls on käynyt. Vähän niin rohkaistua, niin tämän perverdys. Kuulostaa hauskalta simulaatiolta. Mikä joka on jossain aikuispelissä. Fuck, how long do you expect me to wait? Taivas Fredo. Miks et sanonut mitään, jos oli varma siitä? Yeah, God, so fucking okay.
johonkin tulevaisuuden GTA lokataan sisään. Siistii tietokone opikoissa. Siistii tietokonepeli, jossa tuntee myös haju. Like the only normal person in this whole circus. It's you. You've wasted so much of my time. Excuse me, have you seen my wife? I'll ask you one question. Think carefully before you answer. You
just about to say that you're just a brain. Priest of the Taker is riding the Thunder card. The kid wanted me to enlighten him so he can attack the divinity to reach the higher world. Toi saattaa toimia internetissä. There's nothing besides the skin of my own budget avatar. Joo, halpis avatari. Niin on totta. Siis jos sillä on joku hieno avatari, niin se on todennäköisesti jotain vihreitä verta tai muuta semmoista. Ja se full stack on. Thank you.
joutunut kanssa. Kaveri on nyt vähän tiellä kyllä. Yeah. Vuosia sitten oli asia nimeltä internet, sitten tuli virtuaali. Don't look.
which he did, but... Oh, I'd love this trick better if you showed it to someone else. Mr. Unicorn. Excuse me, have you seen my wife? Yes. No, I need to get back home. Okay. This is going to be a tale about a magical unicorn cheering up a sorry game deck. Tämä on varmasti nyt se plani, jota tästä... I knew you would come back.
They always do. Are you worth my attention? Do something for me and I might tell you something. Kaikki haluaa jotain. Ha. Kai se on pakko. I have a head bad feeling. I will wait here, boss. Okay, you're ready. Thank you, my lord. I knew you would come back. Oh, that's a glitchy paikka. Good head. Se ei tykkää. Welcome, game deck. Thank you.
on jossain Skype-puhelussa tällä hetkellä. Parempi on, että se poika, joka on ollut siellä monta päivää, niin... Toivottavasti tää toimii. Toi toimii.
oikeesti lähdetään pois. Onneksi olla kaveri. Kymestari. Se olisi kyllä voinut päättyä, että olisi ihan millä tavalla tahansa. Melkoinen kyberbug. Hello! Taas. Give me the turn and take care of yourself. I'll wait for you. Kakkasaaveja nää. Niinpä. Ei taida olla ihan kaikilla hyviä jauhia. Siis puhtaita jauhia.
tuohon ei nyt ole mitään niinku sellai todisteita. No se väitti kosta ja olankosta. Matter if he's true or slender. Totta! I think this and Belfast birth should be probably not.